Tervetuloa takaisin tänne Mediariparin suoraan talk show-lähetykseen täältä Ilkon studiosta. Meillä on ollut tänään leirillä aiheena Jeesus ja meillä on taas haastateltavana Pikkusia, joka on tehnyt meille muun muassa meidän nettisivuille artikkeleita Jeesuksesta. Tämän meidän nettisivun muuten löydät, kun googlaat Mediaripari 15. Esitelkää nopeasti itse. Mä oon Jesse. Mä oon Heidi. Emma. Okei. Teillä oli Jesse aiheena Jeesuksen elämä. Juu. Joo. Ei kun itse asiassa ei ollutkaan. Teillä oli Jeesuksen opetukset. Ei kun niin. Niin taisi olla. Mitkä oli sun mielestä Jeesuksen tärkeimmät opetukset? Noi rakkauden kaksoiskäskyt ja Joo. sitten toi vuorisaarna. Okei, miksi just näin? Koska rakkauden kaksoiskäskyissä niin se antaa niin kuin hyvän suunnan ja sitten vuorisaarnassa on kaikki tärkeimmät jutut. Joo. Miten Jeesuksen oppeja noudatetaan nykyaikana sun mielestä? Mä en tiedä noudatetaanko niitä ihan kauheasti. Niin, totta. Joitain ehkä vähän rikotaan. Niin. No sitten seuraavana Eeti. Teillä oli Jeesuksen merkityksestä. Miten Jeesuksen teot näkyy nykypäivän yhteiskunnassa? No on meillä vaikka viikossa 7 päivää ja Joo. sitten nämä juhlat ja vaikka joulu. Niin on, ne on just Jeesuksen elämän tapahtumista tullut. Mitä merkittävää Jeesuksen ylösnousemisessa on? No en mä tiedä, varmaan ne oli ihan kivoja niille sen kannattajille, se oli ilouutinen niille. Niin. Ja kukaan muu Messias ei esimerkiksi ylösnoussut, että se ihan... Se taisi olla eka ihminen, joka näin teki. Niin. Emma, teillä oli sitten Jeesuksen elämä aiheena. Kyllä. Voiko se kertoa nopeasti tiivistetyn version tästä Jeesuksen elämänkerrasta? Joo, no Jeesus syntyi siis Betlehemissä Joosefille ja Marialle ja nuoruutensa se vietti sitten Nasaretissa, mutta muuten se nuoruudesta ei hirveästi ole kerrottu niin kuin muuta. Ja sitten 30-vuotiaana noin se aloitti sitten sen opetustyönsä. Ja se valitti silloin 12 opetuslasta itsellensä ja se tapasi paljon näitä sairaita ja vanhoja ja köyhiä ja muuten vaan niin kuin tavallaan hyljeksittyjä ihmisiä ja auttoi niitä. Ja no sitten elämänsä loppuvaiheella se sitten ristiin naulittiin ja kuoli sitten. Ja sitten se 3. päivänä nousi sitten kuolleista ylös. Ja... Just näin. Kyllä. Oliko tässä teidän tutkimuksessa jotain yllättävää, mitä te löysitte Jeesuksen elämästä? Te ette olisi arvannut ehkä. No mulle itselle tuli yllätyksen se, että sillä oli niinku sisaruksia, että mä en ollut sitä tiennyt. Okei. Mutta eipä muuten juuri sillään. Okei. No sitten kiitos teille. Seuraavaksi pienen mainoskatkon jälkeen katsotaan kuvasarja. Joo, eli tässä näkyy valokuvina niitä asioita, mitä Jeesus sanoi, että mitä se on. Ja se sanoi, että minä olen tie esimerkiksi. Ja että se on totuus. Ja että Jeesus on elämä. Ja Jeesus on hyvä paimen. Ja Jeesus on elämän leipä. Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Ja toteutamme rakkauden kaksoiskäskyä. Ja tässä on näitä loppukuvia vielä.
No niin. Onko teidän kuva Jeesuksesta muuttunut tämän kuvasarjan teon aikana? No silleen kauheasti, mutta ainakin on saanut lisää tietoa Jeesuksesta ja kaikkea tällaista. Joo, just tarkentunut sitten, että Joo. just millainen se on. Okei, kiitos sulle. Joo. Seuraavaksi katsotaan video ylösnousemuksesta. Juuri saamani tietojen mukaan Jesse on kuollut. Missä sinä tiedät, että Jeesus on kuollut? Näin hänet itse. Hän ei hengittänyt ja hän oli aivan valkoinen. Sinä tiedät, että Jesse on kuollut. No minäkin näin hänet. Juuri saamani tietojen mukaan Jesse on kuollut. Missä sinä tiedät, että Jeesus on kuollut? Näin hänet itse. Hän ei hengittänyt ja hän oli aivan valkoinen. Sinä tiedät, että Jesse on kuollut. No minäkin näin hänet varmasti kuolleena. Onko sinulla minkäänlaisia todisteita tästä? Ei ole, en pyrin katsomaan mitään. Olin häkellyt. Ja onko sinulla mitään todisteita? No siis minä itse menin testaamaan ja pulssia ei ollut. Kiitos teille tästä. Mikä oli teidän lähestymistapa tähän videoon? No, meillä oli se fiktiivinen lähestymistapa, että meidän piti tehdä fiktiivinen video, niin me sitten alettiin tekemään semmoista uutisvideota, koska me ajateltiin, että se olisi semmoinen moderni, että siihen sai kaikkia huumoria. Joo, vähän humoristista maustetta oli tosiaan. Miten te päädyitte tällaiseen uutisformaattiin tästä teidän videossa? No, me just ajateltiin, että se olisi helppo kuvata täällä, että Joo. siihen ei tarvitsisi paljon mitään rekvisittaa. Ja sitten me ajateltiin, että siihen saisi myös kaikkia semmoista humoristista lisää. Niin. No, miten videon fiktiivisyys näkyy? No, sekin on just se, että siinä on sitä modernisuutta ja huumoria. Ja sitten se uutinen ja sitten ne mielenosoittajat, niin ne tuo myös sitä modernisuutta. Ja Joo. sitten se tuo sitä fiktiivisyyttä. Jep. Kiitos. Seuraavaksi katsotaan video ristiinnaulitsemisesta. Ja sitten muihin aiheisiin. Tänään 6. tunnilla pimeys laskeutui Israelin päälle, kun Jeesus, Jumalan poika, juutalaisen kuningas, teloitettiin ristiinnaulitsemalla Golgatan huipulla. Olemme nyt saapuneet tänne Golgata-vuoren huipulle, missä Jeesus on ristiinnaulittuna. Ja aion nyt haastatella tässä sitten erästä silminnäkijää. Elikkä, oliko tämä nyt niin kuin mielestäsi oikein, että näin on tapahtunut, että Jeesus on ristiinnaulittu? Minusta tämä ei ollut kyllä ollenkaan oikein. Mä en voi käsittää, kuinka voi tehdä tämmöistä. Hän ei ole tehnyt mitään. Mitä tämä niin kuin sitten sulle merkitsi tämä Jeesus, että oliko, mitä susta itse tuntuu? Minulle Jeesus oli todella tärkeä henkilö ja tämä on paljon. Miten aiotte sitten tulevaisuudessa tästä eteenpäin nyt päädytä ilman Jeesusta? Ja me yritämme hänelle muistaa ja ikuisesti. Selvä. Kiitos. No, mitäs meni? Meni ihan hyvin. Tai siis, no tietty pari verhoa repes, mutta se on tämmönen ihan odotettava juttu. Ja siis täytyy kyllä sanoa, että mä olin yllättynyt, että semmonen hypetys, mutta ihan hyvin siihen naulatuppas silti. No niin, kiitoksia. Seuraavaksi menemme haastattelemaan itse Jeesusta, joka roikkuu tuolla ristillä. No niin, miltäs nyt tuntuu? Takaisin tuu. Kiitos. Tässä oli tämmöinen pieni humoristinen vaikutelma tässä teidän videossa. Joo, kyllä. Mistä te saitte idean tähän vai tuliko se sitten edetessä? Tämä oli sellainen aihe, josta mun mielestä meidän ryhmä ajattelee, että ei kannata ottaa mitään liian vakavasti. Ja me mennään oikeastaan kuvauksissa tai mistä tahansa projektissa, niin me oikeastaan mentiin tässäkin ihan fiilispohjalta, niin kuin mä tiistainakin sanoin. Joo, okei. Mä huomasin kanssa, että teillä oli ihan tällainen omanlainen editointityyli tässä, tämmöinen vähän vanhanaikaisempi. Voitko kertoa vähän lisää tästä? Me ensin ajateltiin, että me tehdään ihan
pro-työkaluilla tämä, mutta se nyt kariutui teknisiin ongelmiin ja epäkohtiin, niin me mennään sitten ihan vanhalla kunnon Windows Movie Makerilla ja tästä tuli oikeastaan tosi hyvä senkin takia. Joo, se antoi sellaisen omanlaisen vaikutelmansa. Kyllä. Sitten vähän vakavampaa. Teillä oli aiheena Jeesus. Miltä tämä tuntui susta henkilökohtaisesti? No ristiinnaulitseminen, siitä oli helppo tehdä video, koska siinä on selkeä tarina. Ja en mä tiedä, se oli oikeastaan aika helppo tehdä se video. Ja ei mulla silleen oikeastaan ole siitä mitään kantaa, mitä mä ajattelin siitä. Muuttuiko sun käsitys millään tavalla Jeesuksesta tämän projektin edetessä? Kyllä se on edelleen sellainen ihmeiden tekijä ja maailman pelastaja, mutta ei mun kanta ei muuttunut. Eli, Selvä. No kiitos sulle. Kiitos. Tässä oli meiltä kaikki tältä illalta. Huomenna on taas uusi lähetys, jossa nähdään lisää videoita, lisää tekstiä, lisää hauskoja vitsejä. Täällä juontamassa on työtoverini Anton. Tuunakkaa Kaunavalle silloin. Kiitos. Sekä videoiden työstäjät. Kiitos kaikille.